eiköhän jatketa siitä, mihin eilen päästiin. Super Metroid! Niinhän nyt kaikki väittää. Niinhän kaikki väittää kiven kovaa. En mä huonoa 2D-metroidia kyllä niinku itse keksi. Edes alkuperäinen NESin Metroid tai Game Boyn Metroid 2, niin en mä niitäkään huonoiksi sanois. Ne on oman aikansa helmiä, kyllä niinku Metroid 2. Niin kyllä se hieno peli on. Screen croppi on mun mielestä niinku se suurin ongelma Metroid, alkuperäisessä Metroid 2. Jos siinä olisi joka suuntaan muutaman palikan enemmän näkyvyyttä, niin siitäkin pelistä muuttuisi ihan törkeästi paljon nautinnollisempi. Vaikka se on ihan kiva kyllä näin tommosena onkin, että ei siinä mitään. Itse asiassa juuri ton Tomstoin vinkistä viime viikolla tuli tilattua Metroid 2. Reproduction kartti, jonka fanit on tehnyt Metroid 2 DX. Elikkä niin kun sit Game Boy -pelistä niin tehty vaan niin kun värillinen versio. Vaikka toki se alkuperäinenkin Metroid 2 on pelattavissa niin kuin kolorilla, mutta niin kuin se väriskaala, mikä tota, niin siinä on, niin se on aika suppea. Niin tässä Metroid DX -fanitouhus, niin se on aika paljon laajempi ja hienompi. Joo, sitten taas on tää A2MR, vai mikä AM2R, niin se taas on sitten ihan oma luokkaansa, se on aivan käsittämättömän upea. Se on jo sitten ihan eri schwääreissä kuin mitä tää alkuperäinen Metroid 2. Odotan kyllä tosi paljon sitä tota, mikä tulee sitten ihan Nintendon virallinen niin kuin remake tästä Metroid 2. Odotan kyllä todella paljon. Koska tosiaan, niin kuin tuli sanottua jo, niin mä oon nauttinut kaikista 2D-metroideista, niin ei, en näe syytä, miksi en nauttisi tästä sitten tulevasta remakeista, koska no ensinnäkin sen tekijät on Mercury Steam, joka teki Lord of the Shadow -series, josta mä tykkään ihan törkeen paljon. Ja niillähän oli se Lords of Shadowissa oli se 3DS-peli, se Mirror of Fate, joka oli niinku sitten niin se oli ihan helvetin hyvä. Niin jos toi vähän niinku sitä samaa kaavaa jatkaa toi Metroid 2 touhu, niin jees. Kyllä kelpaa, kiitos. Oli joo. Muhun uppos kuin 100 salamaa se Lords of Shadowin se
se saagan juoni. Se oli niin semmonen surullinen ja toimi. Vaikka se varmaan on niinku nimenomaan taitaa olla niinku remakee. Et se on niinku ihan omaa touhuaan, että ei niinku millään tavalla sidoksis noihin niin muihin vanhoihin Castlevania kaanoneihin, jos niitä nyt sitten on. Niin. Tuskin tullaan saamaan kolmosta sille saagalle. Ikävää, koska siinä olisi paljon kerrottavaa vielä niin kuin alukaardista ja varmaan itse Draculastakin, että pystyttäis kyllä tekee helposti vielä lisääkin. Mutta pahaa pelkään, että se oli sitten tässä juurikin sen takia, koska se ei nauttinut suuren kansan suosioon, mutta onneksi sitten pääsin nauttiin ainakin täysin ranteen. Oli aivan helveti. Ykkönen oli aivan järjettömän hieno ja sitten kakkosesta mä tikkasin niin kuin vielä enemmän kuin ykkösestä, mutta ihmiset vihasivat törkeen paljon sitä niin kuin tulevaisuustouhua siinä. Mikä oli mun mielestä nimenomaan ihan törkeä hienoa. Että nähdä niin kuin modern day setupissa niin kuin Draculaa ja tätä touhua, niin se oli mun mielestä ihan hyvin hienoa. Mä taisin silloin striimata itse ne putkeen, kun se kakkonen julkaistiin. Kun ykkösestä tuli silloin mun mielestä PC:lle se 60 frames per second Steam-versio, niin mä silloin pelasin ykkösen uudestaan, koska se oli niin saatana hyvä peli. Niin kuin nykypäivänä meikäläinen pelaa tosi harvoja pelejä silleen niin kuin kompliittina, tai no kompliittina siis 100% kyllä aika paljonkin pelejä, mut siis niin kuin että mä lähden pelaa mitään peliä niin kuin millään muulla tasolla kuin normaalilla, niin se on tosi harvinaista. Mutta Lords of Shadow 2:sta mulla on Prince of Darkness niin kuin drophy, jonka saa, kun pelaa sillä hankalimmalla vaikeustasolla, mikä ei edes ole peli alussa auki, vaan se aukee sitten, kun sä oot kerran pelannut sen pelin läpi. Mä pelasin sen sillä kaikkein vaikeimmalla vaikeustasolla sitten läpi vielä kylkiäiseksi heti perään. Se oli niin hyvä peli, että piti perään niin kuin toisen kerran pelaa perään heti uudestaan sen. Ai että. Mä nautin kyllä niin paljon. Joo. Mä pelaan sen takia. Mä yleensä aloitan normaalilla nykypäivänä, mutta jos se peli menee oikeasti niin hankalaksi, että niin kuin ei pää kestä, niin sitten mä tiputan. Koska nykypeleissä yleensä pystyy tiputtaa vaikeustasoa kesken pelin, mikä on mun mielestä ihan siistiä. Koska oishan se ihan perseestä justiin niin kuin se, että sä oot päässyt tosi pitkälle jossain pelissä ja sit tulee ylitse pääsemättömän vaikeita kohtia, niin sit sä joudut niin kuin aloittamaan koko pelin alusta. Niin se olisi kyllä aika ilkeetä. Se on kyllä ihan hieno niin kuin muutos nykypeleissä.
Aa, meillä ei oo vielä tota. Tota juttua, niin me ei päästä tonne. Joo, kyllä. Siinä on joo se, kato. En mä halua niinku pelatessa. On tosi paljon ihmisiä, jotka niinku nauttii sitten ihan ultimaattisesta haasteesta. Et se on niinku se, mistä ne nauttii siinä pelaamisessa. Mutta mä taas on story. Pelaajat. Mä nautin niinku peleissä tarinasta. Ja siitä niin. Se on mulle se juttu pelaamisessa. Mä en hampaat hirveesti tykkää pelata sitten. Tulee äkkiä semmoista niinku, että fuck this shit, I don't care. Se on Henkka hienoa, se on hienoa. En mä ole yksin tämän kanssa. What do we have here? Oh yes, a speed booster! Metroid... Metroidit on Metroideja, mutta... näidenkin tulee nyt kutsuttua nykyään Metroidvanioiksi, kun... Oh shit! Mitä mun olisi pitänyt juosta jo? Nimenomaan. Turhaa sitä lähtee niinku itteensä. Itteensä sitten kiusaa. Mut kyllä mä oon ajatellut silti kokeilla jossain vaiheessa näitä paljon kehuttui Tesurge ja sitten Dark Souls Sagaa ja Bloodborne. Mut totani, mulla ei oo mikään kiire päästä niitä kokeileen. Mut kyllä mulla ne on. Ja varmasti voivat olla hyviä pelejä, mutta katsotaan, koska mä pääsen niitä pelaamaan, kun ne on hankalia ja ilmeisesti kuitenkin semipitkiäkin pelejä, niin en mä niinku ei niitten kimppuun ihan niinku heti oo kyllä tässä lähes. Tuolla oli, tonne ei pääse. Tuolta alhaalta pääsee täältä pois. Täytyyks mun nyt mennä pois? Mun varmaan tarvii kuule mennä nyt itse asiassa täältä lämpöalueelta hetkeksi pois, että mun tarvii löytää jostain ilmeisesti noin tänne se, millä mä pystyn roikkuun noissa katoissa. Se grapple hook, niin se varmaan pitää kuule käydä etsimässä. Sillä pääsis tuohon vihreeseen oveen, mutta mä kyllä voisin mennä siihen vihreeseen oveen tälläkin, koska siihen pääsee tästä huijaamalla. Se on vaan... Tää on niin sairaan vaikee. Tässä tää... Hei, oot sä aika kovis, jos sä katot mieluummin meikäläisen Super Metroidia kuin jotain Netflixin huippusarjaa. Kiitos siitä. Vaikka huippusarja tääkin on, ettei siinä mitään.
Ahaa, nyt mä itse asiassa taisin ymmärtää ton seinähyppymekaniikan ensimmäistä kertaa. Haa! Joo joo, se toimii noin. Mulla on kestänyt vuosia ymmärtää, miten toi seinähyppymekaniikka toimii. Aika jännä. Ei huonoa. Okei, noihin ei teho. Mikäs toi vitun tankki? Onks tää tankkeri, että... Reservitankki, joo. Cool beans. Onneksi mä tulin täälläkin käymään nyt niinku tässä vaiheessa, vaikka tänne ei vielä tähän vaiheessa pitäisi päästä, mutta... Oli hyvä tulla hakemaan tää... Oh yeah, secrets, secrets. Salaisuuksien kammio löytyy vielä sieltä, saakeli, en mä edes tiennyt. Tää on Metroides niinkun just se mitä niinku Metroides kuuluu tehdä. Ammu vittu kaikki. Joka saatana seinä ja kaikki. Joka reikä on ammuttava, niin löytyy kaikenlaista kivaa. Joo, eli tuolta alakautta olisi pitänyt periaatteessa mennä pois täältä, sieltä pääsee tekemään sen kauhean pikakelauksen, mutta mä nyt tulin tätä kautta. Me voidaan kyllä sitä kautta mennä pois täällä kuitenkin. Onkos mä täällä käynyt? What? Oh yes. Kauhupelit. No, vähän riippuu kauhupelistä. Kyllä Resident Evil 7 pelasin ihan sillä lailla, että fuck yeah man. Cool beans. Se on Sagrant. Meikäläisen lempikonsoli. Että tota... Multa löytyy kyllä niinku vinkkiä hyvistä peleistä. Tietysti. Kaikilla on oma makuunsa, että... Mega Drive on kyllä paras. Ei mahu mitään. Mikäs tää huone oli? Okei, tää oli tää. Landstalker, Story of Thor, Soleil, Phantasy Star 2, 3, 4, Streets of Rage 1, 2, 3, Dojam and Earl 1, 2, Herd Jogs Way. Se on semmonen jännä, se lausutaan vähän niinku se kirjoitetaan, tai en mä tiedä oikeastaan, mutta sillä se kaikki kirjoitetaan. Toi... General Chaos. Todella siisti. Totta kai Rocket Knight Adventures. Shining Force 1-2, tietysti ne on vähän jos roolipelit ei iske, niin noin Phantom Star ja Shining Force ei ehkä nyt sitten.
Shinobit. Batman totta vitussa. Sons of the Batman. Oh yes. Mutta ei Batman 2, se Nintendo Entertainment Systemin versio, ne Batman Return of the Jokerista on paljon parempi. Aa, todellakin. Miten voinkaan unohtaa. Asterix and the Power of the Gods ei oo mun makuuni. Mä myin sen pois, kun mä pelasin sen läpi. Mutta tota niin... Se voi olla sun maku, en tiedä. Mä pelasin sen kerran läpi ja sitten mä olin, että okei, okay, this is not my thing. Se oli vähän typerä. Joo, ei se... Se on niinkun... Käännös siitä NES-pelistä. NES-pelin on tehnyt Sunsoft ja se on ihan vitun bueno, mutta tota niin, sitten sen Sunsoftin pelin on kääntänyt vaan Mega Drivelle joku firma, joka ei ihan osannut jobiaan. Se on aika kamala käännös. Huonot soundit ja huonot kontrollit ja kamala värimaailma ja oikeastaan aika lailla kamala. Chiki Chiki Boys. Of fucking course. Hieno peli. Wonderboyt kaikki. Aivan jokainen Wonderboy, minkä saat vaan käsiisi, ole hyvä ja osta se. Kyllä niitä pelejä riittää. Totta kai Earthworm Jim 1 ja 2, ne on parempia Mega Drivella kuin Super Nessillä. Ne on aivan vitu loistavia. Tasmania 1 ja 2. Siinä on hienoja pelejä. Niistä harvoin varmaan kukaan puhuu. Hankalia tasoloikkia. Tosi niin kuin tämmönen... psykedeellinen soundtrack, että jos niinku saattaa pikkusen niinku ehkä... No Castlevania joo, se maksaa rahaa kyllä. On tosi psykedeellinen soundtrack näissä Tasmania-peleissä. Siis tulee just mieleen, kun sä kattelisit jotain vanhaa tota piirrettyä. Siis se on ihan semmoista saakeli... Halo, mutta... Mut jos niin siitä pääsee yli ja pystyy kuuntelemaan niitä... mun Valkkerista mä en osaa itse sanoa, mä en oo pelannut sitä, mutta... Ainakin se on yksinoikeuspeli, että... Mut Landstalkeri on meikäläisen Game of the Universe, että se on niinku paras peli ikinä. Ikänä koskaan missään. Että niin kun... That's saying something. Se on... There ain't no better. En tiedä parempaa peliä maailmankaikkeudessa kuin Landstalkeri. Jos tykkäät Zeldoista ja seikkailupeleistä ylipäänsä, niin se on isometrinen semmonen sellamainen seikkailu, joka on aivan käsittämättömän hieno. Mä oon striimannut sen kahdesti. Silloin kun mä aloitin striimaan joskus 6-7 vuotta sitten, niin se oli ensimmäinen peli, mitä mä ikinä striimasin. Ja sitten striimasin sen joskus vuosien jälkeen sitten uudestaan, kun semmonen ensimmäinen striimi maailmankaikkeudessa oli kadonnut internetistä ja sen lisäksi niin... Siinä oli vielä sekin, että
Että tota... Että mun se striimaaminen oli siihen alkuaikaan tietysti vähän erilaista. Ei ollut mikkiä, eikä webbikameraa, eikä mitään muutakaan touhua, niin mä ajattelin, että mä striimaan sen sitten uudestaan, kun mulla on vähän niinku parempi setuppi. Touhut niin sanotusti kondiksessa. Ja näin tuli tehtyä. Kyllä. Se versio numero 2 Streamlandstalkerista, niin se saattaa internetin syöväristä vielä jostain löytyäkin, noin varmaan. Tai vittu, se on hieno peli. Huhhuh. Landstalker. Perkele. Ai, mä viitti kyllä tossa yrittää. Oho, sinne pääsi näinkin. No niin. Kyllä, kyllä. Aivan oikein, Sakrant. Mä uskon, että uppoo. Se on kyllä vähän hintavampi peli. Ja siitä on, täytyy olla todella tarkka, jos sä oot Landstalkeria ostamassa Megadrivelle. Jostain eBaystä tai jostain. Siitä liikkuu helvetin paljon saksaversioa sun muuta. Ja tosi moni myyjä jättää sen mainittamatta tarkkaan, koska tota niin... Ei kukaan oikein osta niitä saksankielisiä versioita. Et se täytyy tosi tarkkaan ne kuvat kattoo. Niissä kuvista kyllä selviää. Heti tietysti, jos sinä kotelossa ei lue englanniksi Landstalker Treasure of the King Knoll, vaan siinä lukee Landstalker Der Führer, niin se on sitten saksan kielinen. Perkele. Ai niin se. Switch. Mitäs siinä? Joo, se on tietysti ihan hyvä vaihtoehto, sillä näkee vähän, että mistä dikkaa, mistä ei. Ja Megadrive, Everdrivea saa joki 90. Kannattaa ostaa kyllä suosiolla silti se heti se versio 3, se bestest. Ei nyt ole Switchillä oikein tullut pelailtu. On mulla siellä se Mario Kartti, mutta en mä sitä oikein pelaile. Mitä nyt joskus aina Valtteri haluaa ajaa vähän Mario-autopeliä, niin tulee sen kanssa yhdessä ajeltua, mutta en mä sitä pelaa niinku sillai... Mä en niin kauheasti enää. Mario Kartti, alkuperäinen Mario Kartti tuli joskus muksuna hakattua kaverin kanssa ihan täysillä, mutta niinku en mä oo mitään muut Mario Karttia sen jälkeen pelannut kunnolla. Tota, nyt on sitten tullut pelattua vähän enemmän. Oon mä ostanut sen Wonderboy Dragonstrap uusioversion Switchille, ja se tuli tahkottua sitten toi... Mä ostin sille semmosen... Tais maksaa vaan vitosen, joku semmonen pikseli tota niin Zelda kuvakulmasta tehty. Pelasin sitä vähän. Sitten mä mietin, että mä ostasin Snake Passin Switchille.
kun mä kattelin siitä noita Digital Foundryn niin kun tekemiä comparison videoita ja näitä arvioita ja näitä, niin se on vaan, että onhan se nyt paremman näköinen pleikka nelosella sun muilla, mut siitä ei oo mitään hyötyä siinä pelissä, että se pyörii PlayStation Prolla niinku 60 frames per second, ja sitten kun katteli niitä eroja, niin ne on kyllä semmosia, ettei niitä niinku oikeesti siinä niinku pelin touhinassa ja niinku liikehdinnässä, niin ei niitä siinä kyllä varmaan pysty silleen erottaa, että siinä tota, se voisi olla semmoista kivaa putsleilua, meinaa vaan välillä sitten, kun ei oo tässä kotona tai jossain, niin voisi olla kiva, että se olisi matkassa semmonen Snake Path. Ihan hauskalta putslepeliltä vaikuttaa. Oli sille sitten tullut se Gun Vaultista se semmonen Mighty Gun Vault, joku lisäosa mun mielestä. Ehkä mun ei olisi tänne pitänyt palata. Ei täällä niin oikein näitä olevan mitään, mihkä tällä pääsis. Let's get the fuck out of here. Ja tota, sille on tulossa nyt se Gun Vault 1 ja 2, se collectioni. Oliko se tulossa nyt heinäkuun lopussa? Siinä on semmonen, mikä kannattaa todellakin napata Switchille, jos Switchi löytyy. Ja tykkää niin kuin Mega Man X-peleistä ja näistä. Gun Vault. Oh yeah. 3DS:llä on pelannut Gun Vault 1. Gun Vault 2 en oo pelannut, mutta ostin sen kyllä 3DS:lle. Mut tuskin tulee nyt sitten pelattuakaan, koska tietää, että Switch-versio on tulossa, niin mä sitten varmaan striimaan ne Gun Vault 1 ja 2 molemmat putkeen. Switch-versiot. Kaikenlaista kivaa semmoista. Vai oisko sittenkin päässyt sinne? En mä usko, että olis. Mennään jokin muualle. Mennään nyt kattoo jostain muualle välillä. Nää on vähän inhottavia tämmöset kohdat näissä vanhemmissa Metroideissa, justiin niinku Metroid 1. Vaikka mä tosiaan eilen tätä viimeksi pelasin, mutta mulla on niin lyhyt muisti. Mulla ei ole mitään muistikuvaa. Että totani, missä nyt sit olis jotain tutkittavaa. Tuonne kraateriaan saattais päästä tota tuubia pitkin. Mennään kattoon sinne. Tännehän me itse asiassa yritin mennäkin silloin. Sitten huomasin, että tänne ei pääse ennen tätä asetta. Hei!
sehän oli, se Kamekube-juttuhan oli huhu, että siinä tehot piisais kyllä, mutta eihän sitä ole Nintendo virallistanut, että se olisi, että olisi tulossa. Eikä sille ainakaan nyt alkuun on varmaan tulossa mitään virtual konsoleja. Se tulee sitten kato sen ihme nettidiilin mukana se, että tulee niitä tota niin vanhoja pelejä. Tiedähän. Ota Nintendosta selvää, tai älä ota. Tulee vaan paha mieli. Kyllä varmaan räjäytti täältä kaiken toi. Ihan vaan, ettei tarvitse myöhemmin sitä ovea, jos tätä kautta vielä liikehditään. Niin. Hei, mähän pääsisin sinne vesimestaankin itse asiassa nyt. Varmaan kuuluu mennä tonne Wreck-a-Chippiin tässä välissä.
hei! Mäpäs käyn nyt, kun mä muistan vielä, niin hakeen nyt sen yhden energytankin. Tässä välissä. Aha, mun täytyy juosta. Juosta jo tätä edellisestä huoneesta vähän matkalla. Tänne täytyy ihan tulla. Pitkän kaavan kautta hakeen toi yksi. Onneksi mä en muisti vielä sen, vaikka eilen sen viimeksi näin, että se on säkkiä saattanut meikäläisen aivoilla unohtaa, että täällä on tommonen. Se oli kyllä järkevä hake, koska toi on aika iso juttu. Tuonen yksi energiatankki lisää. Tuo itse asiassa oli tuo Brekketshipillä, mihinkä nyt ollaan menossa. Niin viimeksi kun mä pelasin tätä, mä muistan, että siellä oli yksi sellainen tankki, mitä mä en... Mihin mä en millään päässyt, mutta tota... Saattaa olla, että multa vaan puuttu silloin joku gadgetti ja sitten... Se jäi saamatta lopullisesti, kun ei en muistanut sitten enää, että semmonen oli se. It's the thing with these kind of games, että jos ei saa hakeli heti muista hakea. Näissä peleissä puidepukki olisi siinä mielessä just aivan helvetin loistava, etten kertoisi sitten justiin ne, mitä sä oot. Kyllä alkuun muistanut, mut sit sä oot unohtanut. Thank you.
Hell yeah. Okei, tos. Onks nyt se vesimesta vai? Koska tonne ei pääse vielä. Pitääks mun nyt muka mennä se vesimesta eka? Is that it? Vai pääsiks mä nyt sieltä? Hankali juttu, koska muistikuvat ovat hatarilla. No, mennään sinne putkeen ja räjätetään se. Sekin oli sellainen, että fuck this shit. En mä sit ois ikinä keksinyt. Silloin kun mä ihan ekaa kertaa pelasin tän pelin läpi, niin internetistähän mä katsoin, että se pitää räjäyttää se helvetin putki. Vitustako semmosia voi tietää? Tässä missä ne nyt sitten päästään. Se on taas saakeli asia. Asia kaikkien muiden joukossa. Tuolta. Brinstar. Jee, näihinkin tehos pelkkä punainen ohjus siinä pelin alkuvaiheessa. Mutta tää on kans niinku aina hienoa näissä peleissä. Sit kun sä päästet ne ja tapahtuu asioita. Olikos tää semmonen muuten mitä pystyi powerbombaa? Ei. Tuolla, sieltä pääsee johonkin, mutta tuolla on jotain kädessä kattoon. Onks mä saanut jotain uusia skillejä, millä pääsin johonkin asioihin, mihinkä ennen ei päässyt. Aa, ei kun täällä on vaan toi huone. Mistä pääsee sitten loppuun, kun on tappanut kaikki. Itseasiassa voitais päästä nyt käymään tuolla. Me ollaan saatu paljon uusia shitteja. Mennään kattoon, että olisiko sinne mahdollista päästä tässä vaiheessa. Elikkä juurikin tämä käytävä. Kullaa! Oho, ammuin vähän väärillä laa. En mä tiennytkään, että reservitankkeja on tässä enemmän kuin yksi. Se on siistii kans. Ha.
niinku tossa on toi. Mitä helvettiä? Tuo. Cool beans. Oho. No sekin vie. Kyllä kannatti käydä. Kyllä kannatti. Fuck. Jäisin niin vitusti. Siksi mä... Oisin halunnut hypätä, mutta unohdin. Den Buzz Darts opetti meikäläisille. Important skills. Ei. Se on niin kuin enas ne. 1, 2, 3, 4 päässä on toi. Okei. Tietää kuinka sitten pääsee. Tästähän pääsis pomppiin nyt tonne ylös asti, mutta haetaan aika se energiatankki kyllä, koska se on mega tärkeä. It may take a while, mutta en mä usko, että se vie. Hei, mitä vittu? Jäbä löi oikeesti. Koska nyt mä saan sen. Aukeaa! Se, etkä. Tosta. Tosta mun täytyy tehdä. Ei, too late, motherfucker! Ei vittu.
Ei too late, vaan too early. Ehkä mä menen kuitenkin tätä kautta. Mä hypin nyt sit sinne ylös asti täältä ja katson, että mitä siellä on. No mutta hei! Ei muuta kuin... Hyvät yöt ja hyvät bileet. Huomenna konfirmaatio bileet. Oh man. Olis pitänyt mennä sit toiseen suuntaan. Ei muuta kuin takaisin. Kaikkee herkullista. Noin aina tommosia hyviä testejä. Testejä totani. Itse asiassa, oliko tää vaan tommonen salari, missä totani, opit tekee wall-jumpia ja sitten löysi energiatankkeja ja sun muuta shit. Ei siellä ole löytynyt mitään muuta niinku järkevää. Näytti olevan meinaa. Onko siisti? Okei, tuolla ei oo mitään järkevää, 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 tuolla ei oo. Aivan, toi opettaa mulle kansasioita, joo.
No on hauska, kun noi eläimet opettaa noita asioita tässä pelissä. Mites toi hyppy tuohon nyt toimii? Jännä. Kun se välillä toimii, välillä ei. Hyvin jännä. Selvä! Me ollaan nyt täällä. Tonne ei pääse. Joo. Tuo mä oon jo käynyt. Ei muuta kautta, niin tota kautta. Sinne on vähän aikaa. Aikaa. No sinne on sen, mitä on. Paskaaks tässä? Hei, me päästään tonne! Jes! Mutta tonne me ei näköjään päästä. Koska meillä ei oo tota. Me mennään tonne. Aina unohtuu ne. No nyt me päästään käymään täälläkin. Kaikkea sitä jumala tapahtuu, kun nuoreksella. Päästäisikö me nyt tonnekin sitten? Koska mä luulen, että kyllä näin on.
Tai sitten ei päästä, koska sinne ilmeisesti ei päästä. Koska päästään. Älkää viekö valoja meiltä! Ahaa, tää on tää huone. Ei kannata mennä sitten, koska sinnekin tarvii tota skilliä, mitä vielä ei ole. Jees. Niin, en mä tiedä sitten, kuka helvetti tänkin olisi keksinyt. Niin kun... Kuka vittu keksi tässä käyttää powerbombi? Siis, niin kun... Oikeesti. Kuka se oli, joka sen keksi? Ensimmäistä kertaa elämässään. Mä en olisi ikinä keksinyt tota, ellei mä olisi joskus lukenut internetistä, että näin pitää tehdä. Noi on meinaa semmosia kohtia näissä peleissä, missä ei niinku kauheasti kiinnosta olla jumissa. Sitten kun selviää, että ai sä oot sen takia jumis, että niinku... Enpä tiennyt, että tossa olisi voinut räjäyttää tommosenkin. Niin vituttaahan se. Joo, aika crazy mun mielestä. Oho. Joo. Mulla on vähän pidemmän aikaa. Ai niin, mulla oli toi vitu wall jump, kun mä unohdin sen kokonaan. Mä pääsen sen avulla helpommin tonne ylös. Toimiiko se täällä se Wolson? Ei näköjään. Tää on vähän hankalaa tää ohjaus täällä veten alla täällä. Samuksen perkeleellä. Thank you.
Mihinkähän toi tiputtaa mut takas? Varmaan johonkin, mihinkä ei kannata nyt mennä. On sille pakko mennä. Pakko mennä tässä vaiheessa, pääsee pois täältä. Ihan kömpelöä tää vedessä liikkuminen. En nauti tästä. Marine suit, please! Nää taisi olla niitä kusipäisimpiä hyöntä. Täällä tuli semmosia ihme monstereitakin. Mites tää nyt sitten menikään? Tässä oli joku ihme tyyli, millä näistä pääsi. Näissä oli tosi joku outo systeemi. Mä en ikinä oppinut, miten näistä pääsi niinku... Jos tippu tämmöiseen kohtaan, niin... Kuinka niistä pääsi pois? Niin, se oli tää juoksuhiakka, mistä mä en muistanut, kuinka täältä pääsee pois. Niin, tarvii olla hyppäämässä tommosessa kohtaa, joo. Thank you.
Tää oli niinku... Tää oli tän pelin suurinta kuraa, nää hiekkasärkät. Vittu mä vihasin tätä paikkaa. Ekalla kertaa, eikä tää vieläkään tunnu ihanalta. Tää oli perseestä silloin, tää on perseestä vieläkin. Ei tonne tästä millään. Tähän on varmaan monen tie kaatunut tässä pelissä. Aivan. Se lähtee hirveellä höykällä painaa mun alas tosta. Mä pääsen niinku ihan yhtä pitkälle hyppäämällä tosta, kuin että mä hyppäisin vauhdilla täältä. Et se ei niinku vaikuta siihen, että kuinka tota niin korkealta mä pääsen tähän. Niin siltikin tää painaa, mutta peli on vittu programmoitu niin, että se painaa mut niin, että mä en juuri ja juuri pääse tosta. Noista ei ole mitään hyötyä. Tonne aukas reitti. Sehän on tää sama reitti. Tuohon se pysähtyy. Mitähän hyötyä tosta nyt täällä? Thank you.
Voi voi. Paska paikka. Stone sais kivitettyä, niin ei siihenkään päälle ylläty hyppää. Ja tää ei osaa täällä vedessä tehdä sitä seinähyppyä. Brinstar. Brinstar. Tänne Maridiaan pääsi muutakin kautta. Mutta tuo Brinstaris ei ollut kyllä muita kohtia, missä pystyi räjäyttämään ton putken paskaksi. Mennään nyt kattoon, koska täältä mä en aika pääse eteenpäin. Niin, kyllä siellä jotain on oltava. Jossain. Siellä ainakaan. Eli ei tänne ole järkeä lähteä. Tonnekö mitä jälkeen. Tonne ei pääse, koska mulla ei ole sitä. Mm.
Jumalauta. Mä en pääse sinne UFO Wrecked Shipiinkään ennen kuin mä saan sen Grapple Beamin. Täällä sitten jotain ovia, mitä sais auki tällä. Powerbombilla ei taida olla. Tuo alhaalla on toi yksi paikka. Täälläkin mulla oli powerbombit jo. Hei, tuo mä en oo käynyt. Eli ei mulla ollu silloin powerbombeja vielä. Ahaa, tuolta pääsis ton. Nyt tais löytyä reitti, mihin pitää tulla. Täällä on ilmeisesti se vihreä. Joo, aivan. Aivan oikein. Eli sinne pääsi tosta ovesta. Ilmeisesti mun pitää juosta pituudella tai jotain. Kun powerbommeilla pääsee sinne. No niin. That's the way, I like it, Käydään eka täällä. Ei käydäkään. Täältä tarvii. Täältä saat on Grapple Beamin ilmeisesti. Cool beans.
vihreään vaiko siniseen? Mennään siniseen eka. Koska se nyt on ihan selkeät vihreäviä kuitenkin kohti bossia ja oikeita reittiä, niin... Käydäs kattoo mitä täällä on eka. Oh yeah. Energiaa. Sitten täältä pääsee tonne. Sinne halutessaan. Ei me sitten mennä sinne vielä. Le bossi, onneksi ei menty. Avaa suus vaan. Mitä hemmettiä? Just. Näillä ei nyt kauhean pitkällä mennä. Just. Mä kyllä kaipaisin vaan sulta niinku jotain. Voisit paeta pikkusen niinku enemmänkin tuolla yhdellä ammuksella. Ilmeisesti et. Okei. Okay. Onneksi tallennettiin, siis en mä tajua kyllä nyt taas yhtään. Miten tää niinku toimi? Toi pitää sit tönätä sinne, mutta niinku toi ei liikkunut hevon vittuakaan. Sit se missas ne puolet niistä mun vihreistä ohjuksista. Mä en oo kertaakaan kuullut tohon bossiin aikaisemmin. On jokaisella pelikerralla, kun mä oon pelannut tätä, voittanut ton bossin ykkösellä. Mä en tajua, että mitä vittua tosta niin pääsi tapahtumaan. Siis se vaan ei liikkunut taaksepäin ja tosiaan mielestäni osuin kyllä kauheasti siihen sen suuhun noilla vihreillä ohjuksilla, mutta peli päätti, että en. Niin selvä. Ilmeisesti ensin. Thank you.
Taas. Aivan varmasti osuin keskelle sun. Just. Näin. En tiedä mitä tossa niinku äsken tapahtui. Nyt meni vähän paremmin. Wow. Whoa, man. Hyvin menee kuitenkin. Oh yeah. Täällä pitäisi varmaan juosta lujaa, mutta... on hankalaa because of stuff. Noin.
No mutta, sehän oli nättiä. Nobody told me about that wood, ja silti mä onnistuin siinä. Only because I have seen it many times before in other Metroid games. Tossakin äkkiä joku saattais olla vähän aikaa jumis. Grappling hook! Bubble Crabble. Na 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 na. Mä haluan vaan tutkia koko kartan. Niin tulinpa katsomaan tänne. Okei, oli kiva nähdä. Mennään takaisin. Limaiset perkeleet kuoltaa kaikki. Hienoa. Hienoa, pojat. Suuntavaisto. Ylöspäin. Voimakkaita pommeja. Tässä sanoit voimakkaita pommeja aika kevyesti. Vertaa johonkin vertaan. Metroid Prime. Yköseen tai... Niin se ei kauheasti noit parboameja jaettu. Energian perkele. Kelpaa. Hmm.
en nimittäin saanut tossa mitään. Siellä on jotain piilossa tuo, mutta mun tarvii saada eka se suitti, että mä kestän tota laavaa. Käännän nyt huvikseen vaikka tallen taas välillä. Täältä pääsee tonne. Okei. Tuolta olisi päässyt ton mäen ylös. Me tultiin sitten tänne. Tää oli tää Ripleyn mesto. Tänne ei varmaan tultu ennen kuin oli tosiaan toi kestoarmori. Kestosuosikki. Ripley on kuitenkin se kovempi bossi. Sitten tosta huoneesta päästään nyt kattoon toi takahuone, kattoon mitä siellä oli. Mä olisin halunnut nousta ton yhden putken ylös tietysti tuolla. Tämä en pääse tota kautta takaisin sinne, mä joudun kiertämään taas ihan saatanan kaukaa, jos mä haluan koittaa sinne kattoo, että mitä siellä putkessa on. Ja tuskin siellä on yhtään mitään, mutta koska mua häiritsee, että mulla jäi se kattomatta, niin tekis mieli. Englannin liskamies. Eikö se semmonen ollu? What is it? Wait, B. Miks tää mennyt seinille? Oh yes. Oh yes.
Niin hienoa. Mitäs sitten? Tuolla on ihan turha käydä. Mariani ei hautaan. No, me noustaan nyt sitten ylös vaikka tonne Brinstariin. Mietitään sitten mihin, missä kaikkialla näitä on ollut. Että mä voin mennä nyt sinne. Mut mä en oo ihan varma. Täältä ei pääse mihinkään, elikkä mennään tonne. Kraatteriaan pääsee kato tuolta. Ja nyt me päästään tonne. Joo, käydään siellä eka. Tonne me... Miksei me muuten tonne päästy? Se on toi huone. Toi iso huone. Olisiko sielläkin tarvinnut tota grappling hookia? Mä en muista taas ihan kaikkeen vaihteen. Dana näitten pelien kanssa pitäisi olla hyvä muisti. Norsun muistilla ei kauhean pitkälle pötkitä näitten kanssa. Thank you.
sehän meni like a boss. Mites tää menee? Mikäs tämä on? No nyt on kiva laite kyllä. Oh shit! Arvailla, että onko jossain jotain. Hajotettavaa. Nice beans. Opin tonkin, että tosta yhdestä napista se heittää ton spessuväpönin pois päältä. Se oli sitten mikä tahansa spessuväpönin päälle, ettei sun tarvitse plärätä tota koko riviskiä aina uudestaan ja uudestaan. Mutta oppia ikä kaikki, niinhän ne sanoo. Ilti musta satana, what the fuck? No vittu homo! Nyt. Taidetaan päästä johonkin. Vain. Oi että, oi että.
Ooh, yeah. Wrecked Ship kutsuu. Se ei ollut kans kauhean herkullinen mesta kyllä. Muista olla tippumatta, Saamus. Thank you.
Niin. Semmostako? Kiitos. Hieno, kun toi avaa ton silmänsä tosi pitkäksi aikaa. Tää on kans hieno liikeväistö. Melkein niinku helppoa sille. Jes, kiitos kun annoit. Tää on ihan kipeä boss. Ihan vitun sairas. Voitin ihan vittu mäihällä, vaikka mulla oli niinkun... No en mä tiedä, oliko mulla ihan kaikki, mitä tähän asti voi saada. Siis aivan käsittämättömällä pullolla voitin sen. Ja on helvetin vaikea. Jaaha, mikä sitä? Tuo mappihuone, no sen tietysti haetaan. Tallennushuoneeseen mennään totta kai, koska en mä nyt halua tätä bossia uudestaan taistella. Oh,
Täältä löytää jostain sen puhun, että voi mennä vedessä. Täältä aluksesta nyt sitten. Täällä aluksessa oli kans joitain inhottavia paikkoja. Noissa huoneissa, mistä tulee noita äskeisiä mörköjä. Näitä kavereita. Tätä vaan ihan kylmän rauhallisesti tommonen. No on nimittäin sen verran vittumaisia. Okei, täällä nyt. No niin just. Täältä saa siis sen, koska tostakin olisi päässyt sitten sen avulla. Hyppään tonne. Siikaan, että mikä meininki. Meisseli! Noita on niin helvetin hyvin kertynyt nyt. Noita, tosiaan noita powerbombeja, että mä en oikein säästele niitä sitten, että jos tulee tommosia niinku vittumaisia vihollisia, johon ei oikein tullut tehoa mikään ase, niin ei muuta kuin powerbombia kehiin, niin... Ei ainakaan tarvitse siitä pelätä, et sitä. Et niinku siitä olisi sitten kiinni, että... Ei tullut käyttää muuten näitä charse-sotteja, satan. Varmaan kannattais niitäkin välillä tietysti. Jaha, vasen, oikee, mennään tonne päin. Au. Mitä mä oon teille koskaan tehnyt? Vittu pelasti tän saatana raunion jävätkän päälle. What?
Tuolta droppaa alas. Varovasti. Noita ei ole oikeesti olemassa vai? No olihan. Mitä se huijas toi satana? Grappling hook. Oho. Okei. Okay. Let's bowl. What? Secret roads? Great! Yeah.
Gravity suit! Let's go. Ei, näin! Kyllä vain. Tallennus vaihteeksi. Nyt me päästään veteen alla riehuun, eli nyt se Maridia on seuraava mesta. Mä en näki heti sieltä, että siellä pystyy hajottamaan paikkoja. Muuttukaa nyt täällä sitten eka. No ei siinä mitään kuule. Mitäs kattelit? Castlevaniaa vai jotain muuta? Nonne! Mitä rikkasta? Aivan vitun 5/5. Olihan se nyt ihan käsittämätön sarja. Pääseekö tälle... Uu, täältä pääsee Maridiaan! No eihän me tänne sitten mennä. Älä mitä, älä mitä. Olihan ne aika makeita. Ihanaa gorea. Mä tykkään siitä. Pidän siitä, että koitetaan tehdä vähän aikuismaiseen makuun nykyään noita ohjelmia jonkin verran. Että kaiken ei tarvitse olla millekään 12-vuotiaille. Kyllä. Todella hyvä. Se on vähän harmi joo, mutta... Ei hätää, lisää on luvassa. 2018. Nice! Onneksi kävin tää. Onhan sinne. Pitää paikkansa. Mutta
pääasia, että sitä tulee lisää. Mut se oli kai tota niin, tosi moni tuo netissä on just sillä, että niin kun oli lukevina niin semmosia kommentteja, että nyt vähän niin kuin kokeiltiin, että tykkääkö ihmiset, että tehdäänkö lisää, mutta siis mun mielestä että sitä oltiin kyllä tilattu niin kuin monta jaksoa. Mä en tiedä sitten, että minkä takia niin kuin, minkä takia siinä on kestänyt tehdä noin helvetin pitkä. Onko animaation tekeminen oikeasti niin jumalattoman vaikeeta, että tosiaan niin kuin, että niin kuin tommosessa neljäskin jaksossa menee niin kuin vittu vuosia. Kai se sitten on. Olisihan ne voinut varmaan sen kaikki 12 jaksoa kerralla julkaista, mutta ehkä ne halus niinku nyt julkaista vähän ja loput sitten myöhemmin. Niin, on tietysti aina porukan koko, taito, asiat. Varmasti monta asiaa, jotka aina näitä asioita niinku. Mut kuitenkin. Mahtavaa! Tämä oli mun mielestä se juttu, mitä mä silloin puhuin. Joo, tossa aikaisemmin, että mitä mä en saanut silloin. Voi olla, että oli väärä, katsotaan. Okei. Elikkä tänne pääsee tosta. Mut mistä me päästään tonne, on asia erikseen. Tonne pääsee tuolta tekemällä ton superhypyn. Sitten täytyy varoa tosta, ettei tipu. Mutta superhyppy tuolta. Olisiko se sitten?
Se olisi kolmas reservitankki, vaan se olisi aika hyvä kyllä. Aika monta energitankkia kyllä vielä puuttuu muutenkin. Mä tsekkaan varmaan sitten uudestaan koko paskan, kun se tota... Kun se koko touhu on valmis. En mä ootkaan aikaisemmin tänne päässyt. Tulipahan nyt täälläkin. Ei. Tuosta pitää vaan osta tehdä. Mistä täällä päästä, kun tuolla pommilla? Oh yeah! Tätä mä en oo saanut aikaisemmin, ne enää mun pelikerroillani tässä pelissä. Siistii. Sit voi mennä Maridiaan marinoimaan itsensä. Thank you.
Sattuuko jalkoihin? Hei pojat! Mä taidan lopetella tähän tältä iltaa. Tää oli ihan hyvä rundi tänään. Pelattu jostain 8:sta asti. Ollaan päästy ihan hyvä matkaa. Tästä on hyvä jatkaa ensi kerralla. Morjes ja kiitos seurasta!